semmonen täytyy vaan sanoa, että nyt niinku oikeesti hyvin soitaan PA täällä. Niinku positiivisesti tulla ravintolaan, jossa oikeesti silleen niinku ääni toimii. Ei niinku haittaa soitella, kun silleen on niinku oikeesti millä tehdä jotakin, koska niinku... Koska jos sulla on joku semmonen niinku, tietsä, niinku 20 wattin pönttö jossakin niinku, niin ei sillä vittu saa mitään aikaisin. Mutta täällä näin oikeesti. Tossa... Tiedä näkyykö se niinku tosta noin, et se on sopivasti jos varjossa niinku, mut tässä on kaksi molemmilla puolilla aktiivikaiuttimet monitoreina. Näin lähtee oikeesti. Saatana hyvä saakin. Täytyy katsoa mitä tästä seuraa, kun saa soittaa. Olikohan se toi noin.
En tiedä riittääkö tässä mikissä herkkyys, mutta voin sanoa, että tunnelma on suhteellisen aavemainen tällä hetkellä. Keskellä yötä sateessa hississä. Se sateen äänet kuuluu täältä läpi. Aika mielenkiintoista.